Eli mä oon Top Dev ja nyt mä teen korttitempun nimeltä 2 etsivää. Eli katsoja valitsee kortin. Painan mieleen. Ja sekoitetaan. Noin. Koitetaan löytää. Ei löydy, mutta tässä on 2 etsivää. Toinen pakan päälle ja toinen pakan alle. Ja yksi, 2, 3. Ja tässä on nyt siis ohje, miten toi äskeinen temppu tehdään. Annat katsojan ottaa kortin. Et katso sitä. Voit vilkaista tässä vaiheessa jo pakan alimman kortin. Se on hertta 4. Sitten katsoja laittaa sen valitsemansa kortin pakan päälle. Sitten puolitetaan pakka suurin piirtein puoliksi. Vaihdetaan niiden puolikkaiden paikkaa ja aletaan sekoittaa keskikohdan ympäriltä. Ja niin edelleen. Sitten kun selataan kortteja, kun huomaat, että hertta 4 tulee vastaan tuossa, niin tiedät, että tämä ennen herttaa 4 tullut kortti on katsojan valitsema kortti. Eli siitä kortista, jonka katsoit silloin pakan alimmaiseksi siitä lähtien alat katsoa näitä selaan kortteja tähän pakan päälle. Ei löydy. No, sitten joko etsit tai olet ottanut jo valmiiksi ennen tempun aloittamista 2 jätkää. 2 jätkää pois pakasta ja kerrot, että ne ovat etsiviä. Sitten laitat toisen pakan päälle ja toisen pakan alle ja otat kiinni näin, kun tiedät, että tässä pakan päällä ennen jätkää on tämä katsojan valitsema kortti. Otat sekä päällimmäisestä jätkästä että sitä ennen jätkää olevasta kortista ja alimmaisesta jätkästä kiinni. Ja heität muun pakan pois toiseen käteen.